Tervetuloa Herrasen kanssa studioon. Se on maanantai ja uusi viikko lähtee. Nyt ei nimittäin olekaan mitään metallihommia. Meikäläinen on EDM-miehenä. Tästä lähtee! Tämä on Julian Faith. Me ollaan Julian Faithin kanssa tehty jo yksi kokonainen levy ja nyt tehdään toista. Ja vitsi, tää on siistiä musaa. Ekassa oli paljon semmoista prodigy-meininkiä. Tässäkin levyllä on jonkun verran, mutta tässä on myös kaikkea muuta. Ei ole herranen pelkästään metallintekijä, niin kuin jotkut erheellisesti luulee. Mä teen tässä vaikka mitä musaa. Tulkaa rohkeasti kokeilemaan, saatatte yllättyä, kun musasta tuleekin paljon parempaa meikäläisen kanssa. Sitten on aika miksata. Julian Faith on semmoinen artisti, joka tekee suurimman osan asioistaan itse kotona. Musa perustuu paljon sampleihin, laitetaan laulusampleja, joita kaivetaan netistä. Mun mielestä todella makea konsepti. Etitään niitä hyviä sampleja, hyviä laulupätkiä netistä, otetaan royalty-vapaita tai sitten maksetaan niistä ja tehdään niiden ympärille biisejä. Osa näistä biiseistä olisi jäänyt tekemättä, jos hänen pitäisi nää itse laulaa ihan jo vaan siksi, että kaveri on mies ja tässä on monta mimmilaulubiisiä. Ja yleisesti ottaen mä teen näihin biiseihin rumpuja ja bassoja. Ja esimerkiksi tähän biisiin mä oon tehnyt tämmösiä kamoja, että jos soitetaan ilman herrasteluja täältä joku pätkä, niin tää voisi kuulostaa vaikka tällaiselta. No niin, mutta sitten koska tarvii vähän pannuihin meininkejä, no tässä on vaikka meikäläiset pelkät banisterit, mitä on laitellut tohon kohtaan. Täältä löytyy tämmöstä kamaa. Lisää haitsua, lisää virveliä, saadaan ryhtiä musaa. Ja näitten kanssahan tää sit kuulostaakin jo niinku tämmöseltä. Siinä se alkaa pylly väkisinkin pyörimään. Nyt mä vielä tsekkaan tän läpi, että olisiko tässä jotain muuta mitä tarvii tehdä. Ja teen sen. Ja sitten tää biisi on valmis. Ja taas saadaan lisää musaa maailmalle. Vähänkö siistiä? Tässä on vielä yksi juttu ja se on alapää. Se on nimittäin tärkeä juttu niin elämässä kuin kuolemassakin. No ei vaan. Dansen musassahan se alapää on vielä tärkeämpää kuin monessa muussa, koska siellähän niin kuin musan pitää tuntua. Se ei riitä, että se kuuluu. Mä oon tehnyt tämmösen siniaalto-basson, jossa on lähinnä sitä tuntuvaa siniaaltoa, pelkästään yhtä ikään kuin ääntä. Ja mä soitan nyt tänne alle semmosen basson. Mä oon dukannut sen bassariin. Eli siis kun bassari isku tulee, niin bassosoundi menee pikkusen hiljemmalle sen iskuajan. Ja ne soundit voi olla sen ihan tasainen soundi, mutta sitten kun siihen laitetaan se bassari, joka kyykyttää sinne, se silleen kovenee ja hiljenee aina bassarin ajaksi, niin siitä tulee se semmoinen pumppausfiilis, mitä tosi usein kuulee. Ja nyt laitetaan pumppaus toimimaan. Tuosta noin. Ja sitten lähti. Yeah. Meikäläisen ehdoton studiosuosikki näistä EDM-työkaluista on Machine. Tää on ihan supermahtava laite. Tässä saa älyttömästi soundeja, tähän saa omat samplet, tähän saa kaikkea. Tätä on tosi helppo käyttää. Ja koska on itse rumpali, niin totta kai. Ja koska on pöytärummutuksen maailman mestari, niin totta kai. Ja mä näytän teille nyt yhden jutun. Tehdään tämmönen build-upi, eli kun tulee suvantovaihe. Sit pitää keventää vähän. Näin, tullaan suvantoon. Annetaan välillä vähän vähemmän, että joku taas tuntuisi joltain, kun lähtee. Tää on nyt tämmönen. Mun mielestä tää on vähän liian tyhjä. Tässä pitäisi tapahtua jotain siistiä. Sieltä lähtikin vähän bassaria tulee, mutta aika ujosti.
sieltä taas mennään. Mut hei, katsokaas, kun mulla on tää masine tässä näin. Ja laitetaan sinne bassari. Mulla on tässä bassari soundi. Voin näyttää teille siistiä jutun. Tietysti miten tehdään rappiin niitä semmosia haitsuripellyksiä. Täällä on tämmönen repeat-nappi. Ja myös näitä build-uppeja. Kuinka helppoa? Laitetaan pohjaan se toista. 8 16. 32. Oho. Eli nytkin voi joku ton tyyppinen. Ei tarvi itse soittaa, kone hoitaa. Kokeillaan. Mun on pakko näyttää, kun mulla on niin paljon kaikkea semmoista kamaa, mitä ei ole oikein muilla täällä Suomessa. En oikein tiedä, että miksi. Jengi vaan haluaa päästä siitä, mistä aita on matalin, että ne saisi tienattua nopeasti rahaa. Tää ei ole vaan oikein se ala. Meitä on enemmän kiinnostunut se, että kaikki vedetään niin tappiin kuin pystytään ja tehdään niin hyvin kuin pystytään. Ja otetaan selvää niin paljon kuin pystytään. Sillä tiellä mä oon ollut jo 20 vuotta. Mut mäpä näytän teille yhden semmoisen siistin jutun, mitä mulla on, mitä en ole nähnyt muilla Suomessa. Nimittäin tää. Tietysti mikä tää on? Tää on subbariliivi. Ja mitä se tarkoittaa? Se on semmoinen, että siitä tulee kehoon kaikki matalat taajuudet, joka sama tapahtuu esimerkiksi reiveissä. Tai jos mennään katsoa rockikeikkaa silleen, että tulee PA-bändi kovaa. Tai jos mennään klubiin ja siellä soi musaa ylipäätään kovaa, niin aina se tuntuu. Se ei pelkästään kuulu se musiikki. Ja se on usein studioiden ongelma, että musiikki pelkästään kuuluu. Ja vielä useampien studioiden ongelma, jota en myöskään ymmärrä, josta itse olen taistellut eroa, on se, että vielä siitä kuuluvastakin osuudesta tulee vaan osa. Mutta se ovat he. Täällä olen minä. Tulkaa tänne, niin kuulette ja tunnette. Anyway, mitä tämmöisellä superiliivillä tehdään? Kun kysymyksessä on musa, jonka nimenomaan pitää tuntua, jos mietitte sitä tilannetta, että kun reivataan siellä tanssilattialla 18 tuntia putkeen ja se musa tuntuu päässä ja jaloissa, niin siihen samaan hommaan pitää päästä tai ei voi miksata, ainakaan ihan täysin, tai ainakin aika säkällä. Joten matalat taajuudet tulee tänne selkään kaiutinta pitkin. Ja kun se bassari hakkaa tonne ja basso, niin mä tunnen, että miltä ne matalat taajuudet tuntuu. Eli miten ne matalat taajuudet käyttäytyy ikään kuin, niin kuin siinä tuntemismielessä. Eli voi esimerkiksi käydä niin, että jos matalaa botnea laittaa, niin bassoa laittaa liikaa, niin se bassari lakkaa tuntumasta. Ja bassarinhan nyt pitää ainakin, se on jumalauta tärkeä juttu länsimaisessa musassa. Tällä pystyy tuntea sen. Koko ajan hakkaa mukavasti selkää. Mä koko ajan tiedän, miten basso ja bassari käyttäytyy. Ja miltä ne tuntuu siellä, kun mä reivaan. Mä käytän tätä paljon muullakin miksatessa kuin vaan EDM:ssä. Ja koko ajan oikeastaan, koska musa parhaimmillaan tuntuu. Se on usein mun mielestä se juttu, mikä erottaa esimerkiksi American miksaukset suomalaisista. PS! Muista tilata Herrasen Tube-kanava. Täältä tulee hyviä juttuja. Kaikkea, mitä ihminen voi tarvita.